Hei sinä. Ihanaa, että olet löytänyt tämän videon pariin. Ja ihanaa, että olet täällä. Nyt voit etsiä itsellesi sopivan asennon. Ja hengittää. Sillä aikaa, kun etsit sopivaa asentoa yöunillesi, haluan kertoa sinulle jotakin. On täysin ymmärrettävää, että nukahtaminen ei aina tule helposti. Joskus keho on uupunut, mutta mieli jatkaa liikkumistaan ja säntäilee. Joskus uni ei tunnu millään saapuvan, vaikka kuinka toivoisi. Se on ihan okei. Sinä et ole yksin siinä tunteessa. Tämä hetki ja tämä tila on tarkoitettu juuri sinulle. Turvallinen, lempeä tila levätä. Sinun ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Ei suorittaa eikä yrittää, vain olla ja levätä. Anna minun kannatella sinut hyvään ja levolliseen uneen. Ja jos ajatuksia tulee, anna niiden tulla ja mennä. Sinä voit palata tähän hetkeen yhä uudelleen ja uudelleen. Nyt, kun olet saanut sopivan asennon itsellesi, haluaisin näyttää sinulle jotakin. Kuvittele mielessäsi pieni laatikko. Mietin nyt kaikki päivän askareesi, jotka kuormittavat, väsyttävät ja stressaavat. Tähän laatikkoon saat nyt asettaa kaikki stressin aiheesi. Ja kun olet tehnyt sen, voit sulkea laatikon. Voit palata niihin huomenna. Hienoa. Juuri noin. Minulla on tässä nippuavaimia ja toivon, että lähdet seikkailulle kohti syvää, hyvää ja rentouttavaa unta näiden avainten avulla. Ihanaa. Lähdetään avaamaan ensimmäistä ovea. Ensimmäinen ovi aukeaa. Ja täällä alamme keskittymään rentoon, levolliseen hengittämiseen. Hengitä nenän kautta pitkään sisälle. Ja suun kautta hitaasti ulos. Hengitetään yhdessä uudelleen nenän kautta sisään. Ja suun kautta ulos. Hyvä. Juuri noin. Ei tarvitse kiirehtiä. Anna hengityksesi kulkea aivan omaan tahtiinsa. Tunnustele, miltä ilma tuntuu kehossa.
toisella avaimellamme seuraavan oven. Täällä rentoudumme kehon kanssa. Nyt on lupa hellittää. Voit sulkea silmäsi, jos ne eivät ole vielä sulkeutuneet. Anna katseen painua pehmeästi sisään päin. Siirretään huomio kehoon ja aloitetaan varpaista. Tunnetko ne? Varpaasi on kannatellut sinua koko päivän. Ne eivät kanna sinua nyt. Ne saavat levätä. Rentouta myös jalkapohjat, nilkat, sääret, jalat painot hiljaa alaspäin kuin lämpimään rantahiekkaan. Painottomuus leviää pikkuhiljaa. Reidet, lantio, alaselkä. Tunnetko, kuinka sänky kannattelee sinua? Et joudu kannattelemaan itseäsi enää. Olet turvassa ja saat levätä. Vatsa, rintakehä, hartiat. Pudota hartiat alas. Ehkä niissä on ollut painoa koko päivän. Nyt saa hellittää. Kädet, kyynärpäät, ranteet, sormet. Ne ovat kevyet. Niillä ei ole tehtävää juuri nyt. Kaula, niska, leuka. Rentouta kasvosi. Silmät, otsa, oima. Päällepää pehmeästi. Kaikki on kevyttä. Hienoa. Juuri noin. Tunnet, kuinka kehosi painautuu pehmeää patjasi vasten. Nyt voimme avata seuraavan oven. Oven takaa paljastuu turvallinen paikka. Huone, jossa tuntuu kaikki oikealta. Sen valaisee pehmeä valo. Ikkunasta kuuluu sateen rauhoittava ääni. Siellä on lämmin viltti ja ihana pehmeä sänky. Ulkona sataa hiljaa. Se on tasaista, tuttua ja lohdullista. Sinulla on aikaa. Ei kiirettä. Aivan kuin koko maailma
sumu, joka laskeutuu ympärillesi. Uni ei ole pakko. Se saa tulla silloin, kun on valmis. Ja jos ei vielä, se on ihan okei. Olet silti oikeassa paikassa. Olen silti tässä. Tämä hetki on aina täällä sinua varten. Sinä voit palata tähän milloin tahansa, milloin vain. Tänne, missä ei tarvitse mitään muuta kuin rentoutua. Sinä ansaitset sen, missä ei tarvitse olla mitään muuta kuin sinä.